Mitä teillä on niinku go to market? Thank you.
Den kan godt lide hun. Hvad skal hun spille mere så? Okay. Ehdottaa melkein pistää vaikka Valeperi kutsuu ensi viikolla joku päivä. Kohtuu kyllä ja kaikki muut etsimään antaa siinä, että pyydät Marjolta vielä laittaa AP3-4-osasta myös. Mitä sinne sitten uskaltaa ehdottaa? Sinne ei tarvii oikeastaan mitään ihmeitä. Perusarvot voi kytkimet vain. Ei mitään advanced featureita siinä. Joo, sinne menee. Siellä on itseasiassa nyt meidän sinne nopeasti laajakoneen.
saa nämä väliä. Käytettyjä HP-kykkin ja täällä on pari kappaletta, 4 kasia ja pari kappaletta 2 nelosia. Neljä eri tilaa. Sitä luottaa. Joku palo murkissa nyt. Tulee
men vi kan inte sätta dit med något. Men singles, first round. Court number four, Gustav Björkler, Sverige, Sweden, versus Aaron Sonnenschein, Germany. Umpire, Kimmo Stolberg, service judge, Caroline Warren. And on court number five, men singles, first round, Kim Bruun, Denmark, versus Lukas Chimos, Poland. Umpire Pekka Saarinen, service judge Teemu Varonen. Va? Han är kanske lika snart.